No moikka, kaverit. Tulin tosiaan tekemään tänne tämmöisen pienen videon. Ihan vaan itseni iloksi ja muitten harmiksi, kun tästä mun naamastani niin kovasti tällä tykätään. Se oli sarkasmia. Joo, tässä oli muutama päivä sitten tosiaankin käräjäistunto. Istunto, jota nämä erät ihmiset niin hirveästi mainosti. Ja niin, se oli lähestymiskieltoa koskeva istunto, jossa muutama henkilö haki minua kohtaan lähestymiskieltoa, mutta sitä ei minulle määrätty. Tämä siitä syystä, että päädyimme tekemään semmoisen sopimuksen, jossa sovittiin, että nämä henkilöt, jotka minua kohtaan haki sitä lähestymiskieltoa, eivät puutu minun, ei perheeni, ei lapsiini koskeviin asioihin, eivät ajele tässä kotini ympäristössä, läheisyydessä, eivät julkaise minua koskevia juttuja minun nimelläni omalla Facebook-seinällä eikä missään muussakaan somealustassa. No joo, tämän kyseisen sopimuksen me jokainen siis allekirjoitimme ja sillä allekirjoituksella lupauduimme sitten pitäytymään tässä sopimuksessa ja niissä asioissa, mitä tämä sopimus sisälti. No tämä minun viisas mieheni kyseisen istunnon aikana sitten totesi istuvalle tuomarille, että hän haluaa vaan nähdä sitten, että kauanko menee, kun nämä minulle lähestymiskieltoa hakeneet henkilöt alkavat sen kettuilun. No kyllähän minäkin sen tiesin, että siinä ei nimittäin kovin pitkään mene ja ei myöskään mennyt. Se kettuilu alkoi välittömästi samaisena iltana jo ja jatkuu edelleen. Niin, ja muuten siinä sopimuksessa vielä mainittiin sekin, että ei välillisesti saa myöskään ottaa minun yhteyttä. Ja tämä välillisesti tarkoittaa sitä, että ei saa panna muita ihmisiä asialle, eli kettuilemaan, stalkkaamaan minua tai yrittää ottaa minun yhteyttä. Arvatkaas, kuinka on käynyt. Minä tiesin tämänkin ja tämän ties myös minun mieheni. No, minun miehelleni